Mutta hei, me jatketaan ohjelmaa ja seuraavaksi puhutaan käyttöliittymien testauksesta ja siitä tulee puhumaan Mikael. Niin, kiitos ja omasta puolesta mukava olla täällä puhumassa teille kertomassa hankkeesta ja nähdään näin paljon innostuneita kuulijoita. Ja oikeastaan minulla tässä kerron yhtä aikaa 2 tarinaa, eli mä toimin yliopistossa töissä ja myöskin tuolla sairaalassa. Ja oikeastaan tämä yliopiston kertomus on kertomus siitä, että miten pyritään tutkimuksen avulla saamaan sitten ihan tämmöistä tieteellisesti painavaa näyttöä näiden lasien käytettävyydestä ja myöskin sitten näiden hyödystä työtehon kannalta. Ja toinen kertomus on sitten taas sairaalaviran puolesta, eli se, että miten me on tässä saatu innostettua ja osallistettua hyvin iso osa henkilökuntaa mukaan tähän ja miten tämä toimii myöskin osoituksena siitä, että sairaalaympäristö voi kehittää, voi testata tuotteita, kun sen oikein suunnittelee ja saa henkilöstön siihen motivoitua ja osallistumaan. Joo, eli tosiaan tarkoituksena on tässä nyt demonstroida sitä, miten helppoa tämä teknologia on ollut käyttää hoitohenkilökunnalle. Ja tähän meidän hankkeeseen liittyen, niin meillähän yliopiston osuus on oikeastaan 2-osainen. Erkki kertoo tästä RF-järjestelmätestauksesta ja sitten meidän kliinisen lääketieteen tutkimusyksikön tehtävä oli sitten huolehtia tästä käytettävyyden testauksesta, eli miten nämä AR-lasit käytettävyydeltään toimii ja mikä olisi paras laitevalinta sitten käytännön sovelluksiin. Ja tätä varten me pyrittiin saamaan tämän käyttöliittymän testauksesta tämmöistä rakenteista kyselytietoa ja myöskin sitten miettiä tämän koko prosessivirran toimintaa, eli miten nämä laitteet sitten ihan sieltä testivaiheesta saataisiin käyttöön asti. 3. teema meillä on ollut sitten tämä tietoturva yksityisyys, josta komissaari Virkkunenkin mainitsi ja tästäkin Erkki varmasti kertoo omalta osaltaan tämän oman meidän järjestelmän etuja. Käyttötapauksista tuossa oli jo puhetta, eli meillähän tavallaan yksi käyttökohde on vuodeosasto tällä hetkellä, eli siellä tehtävät kierrot, jossa tyypillisesti mukana on sekä lääkäri että sairaanhoitaja tai lähihoitaja kierrossa, ja siinä ajatus on, että tämä Health Audio, joka tuossa esiteltiin, niin voi olla siinä ihan tämmöisenä jatkuvana apuvälineenä, ja tarvittaessa sitten voidaan ottaa myös tätä älylaseilla toteutettavaa ja visualisointia, eli saadaan yhdellä kertaa näkyviin näitä potilaan vitaalitoimintoja ja muuta potilastietoa. Ja toinen käyttötapaus on sitten tämä ehkä kaikista vaativin leikkaussalissa tapahtuva toiminta, jossa tuohon kirurgin, ehkä tässä tapauksessa tämmöisiin AR-laseihin heijastetaan sitten näitä erilaisia leikkauksessa nähtäviä tietolähteitä, kuten tuo mikroskooppikuva, navigaattorikuva, anestesia, monitorit ja sitten meillä on myös tämmöisiä elektrofysiologisia mittauksia tuossa leikkauksen aikana. Tehtiin tämmöinen käytettävyystestisuunnitelma, eli tarkoituksena oli ensinnäkin testata tätä laitteen fyysistä mukavuutta, eli totta kai näiden täytyy olla mukavia käyttää, jotta näitä pystyy koko työvuoron ajan käyttämään. Ja tähän kysyttiin sitten käyttäjäkokemuksia arvioita tämän testausjakson aikana. Liikepahoinvointi on yksi näihin laseihin liittyvä epämiellyttävä ominaisuus ja voi pahimmillaan sitten estää tämän laitteen käytön käytännössä. Silmien rasitusta pyrittiin myös kysymään ja pystytäänkö sitä jotenkin esimerkiksi resoluutio- tai näyttötaajuuksien muutoksella parantamaan. Ennen kaikkea oleellista oli saada tietoa siitä, että onko nämä käytettäviä, onko tämä realistinen vaihtoehto hoitajille, hoitohenkilökunnalle ottaa päiväksi käyttöön ja mikä sen mahdolliset rajoitteet olisi. Myöskin yhteensopivuutta laitteiston kanssa, eli ensimmäinen versio tästä Health Audiosta toimi omalla puhelimella, jolloin näillä hoitajilla oli myös sitten tämä oma työpuhelin mukana, mikä nähtiin pikkusen hankalana, mutta myöhemmissä versioissa, niin kuin tuun tuossa näyttämään, niin nämä sitten yhdistyi samaan puhelimeen, joka sitten taas lisäsi käyttömukavuutta ihan oleellisesti. Ja ennen kaikkea sitten tämä käyttäjien palaute, eli heillä oli myös mahdollista antaa vapaata palautetta, josta kerron tuossa esimerkkejä, ja jonka avulla sitten pystytään tätä asiaa kehittämään eteenpäin.
Tähän meidän testipatteristoon kuuluu myös sitten ihan tämmöisiä tavallaan tehokkuusmittauksia, eli pystyttäisiin demonstroimaan, että nopeuttaako nämä todella esimerkiksi potilaskiertoa, vähentääkö se virheitä, parantaako potilasturvallisuutta ja pystytäänkö erilaisilla mittareilla sitten osoittamaan, että toiminta on tehokkaampaa, tarkempaa. Tähän me ei vielä tässä vaiheessa hanketta ole päästy, koska ymmärrettävästi näiden todellisten potilasjärjestelmien integrointi on iso asia, sitä ei vuoden projektin aikana pystytä tekemään. Se vaatii tietosuojaratkaisuja, myöskin integraatioratkaisuja, ja tämä olisi sitten tämä meidän seuraavan hankkeen yksi tavoitteista. Eli silloin me voitaisiin ihan potilaskierroilla mitata sitten ja arvioida sitten tätä tehoa. Jos mennään sitten ihan tähän käyttäjätestaukseen, eli me saatiin rekrytoitua neurokeskuksen vuodeosastolta ja myöskin sitten leikkausosastolta henkilöstöä, eli meidän koordinaattori Kirsi kävi pitämässä infotilaisuuden osastokokouksessa ja sieltä sitten saatiin vapaaehtoisia testaajia hyvinkin runsaasti, jotka sitten tämän kiireisen työvuoron aikanakin pystyi varaamaan aikaa sitten tähän käyttötestaukseen ja siitä raportointiin. Heille annettiin nämä kyselylomakkeet, jotka täytettiin sitten työvuoron aluksi ja alkuvaiheessa tämä testauksen kesto oli 1–4 tuntia työvuoron alussa, eli pyrittiin varmistumaan siitä, että nämä laitteet on, nämä langattomat luujohtokuulokkeet on niin mukavia, että niitä pystyy pitämään päässä. Se on se perusedellytys. Ja sitten myöhemmin jatkettiin koko työvuoron mittaiseksi. Ja tuossa on oikeastaan tuon ensimmäisen mittausjakson tuloksia, eli me saatiin rekrytoitua 94 sairaanhoitajaa kautta lääkintävahtimestaria, ja tuossa Spiderplotissa oikeastaan näkyy, mitä asioita me testattiin, eli oliko kuulokkeiden pitäminen miellyttävää, oliko niiden käyttö helppoa, oliko sitten tämä sovelluksen, jonka Kirsi esitti, käyttö helppoa, ja sitten myöskin, että oliko tästä hyötyä, eli helpottiko tämä työtä, nopeuttiko työtehtävien suorittamista ja minkälainen äänenlaatu oli. Ja tuossa ehkä näkyy, että sitä mukaan kun nämä versiot eteni, niin pikkusen myöskin tämä käyttökokemus ja arviot parani, mutta tässä edelleen oltiin siinä ensimmäisessä versiossa, eli henkilöllä oli 2 puhelinta. Tuli aika hyvä kommentti, eli tykkää siitä, että saan apua nopeasti ja kellot eivät soi käytävillä turhaan. Eli se tosiaan vähentää niitä askelia, mistä oli puhetta ja helpottaa sitten kommunikaatiota ihan päivätasolla. No sitten kun siirryttiin tähän toiseen versioon 1.0, jossa tämä sovellus oli asennettu näiden hoitajien muutenkin käyttämiin puhelimiin, niin siinä käyttökokemus heti parani huomattavasti, eli ei ollut enää 2 puhelimen tilanteessa. Ja aika kuvaava oli tuo sanallinen kommentti, eli varsinkin yövuorossa, koska voitte kuvitella, meillä on tämä osasto on tämmöinen H-mallinen, se on 4 sakaraa, ja 2 sakaran välillä voi olla varmaan ainakin monta 100 metriä väliä, ja yövuorossa kun ollaan yksin, niin siinä tulee semmoinen, voi tulla turvaton tunne, ja jos apua tarvii, niin sitä saa nopeasti, niin tämä on hyvä ratkaisu ollut siihen, ja tästä on pidetty. Sitten siirryttiin testaamaan näitä älylaseja, ja tässä meillä oikeastaan ei ollut mahdollisuutta käyttää näitä varsinaisesti potilaskierrolla, eli tässä täytyy muistaa, että kun ollaan potilaiden kanssa tekemisissä, niin täytyy myöskin heidät ottaa huomioon, ja sitten jos meille sitten lääkäri tai hoitaja yllättäen tulee tämmöisen virtuaalilasin tai muun kanssa, niin se voi olla, että se häiritsee sitä kommunikaatiota, se voi olla vähän pelottava kokemus, ja sen takia nämä potilaskierrolla tehtävät tutkimukset sitten vielä luvittaa ja järjestää ihan eri tavalla, eli sen takia näitä testattiin enemmän tämmöisissä laboratorio-oloissa. Ja tässä näkyy itse onkin nämä 2 eri mallia, korjataan tämä sama malli, eli Vusix, josta tuossa nähtiin jo demossakin tilaisuutta, eli tuossa Rauno on opettamassa sitä käyttöä, ja myöskin tässä sitten jaettiin nämä kyselylomakkeet ja sitten nämä rakenteiset kyselykaavakkeet tämän käyttökokemuksen arvioimiseksi. No sen lisäksi sitten jalkauduttiin myös tuonne ammattikorkeakouluun, eli Oulun AMKiin, jossa näitä tulevia hoitotyön ammattilaisia rekrytoitiin mukaan, ja siellä
se vaikutelma oli innostunut, eli tuossa näkyy, kun Adriana esittelee tätä testausprotokollaa, ja niin on siellä myöskin ohjaamassa sitten näitä opiskelijoita. Eli tästä saadaan tavallaan tulevan sukupolven käsitys siitä, että mitä he itse toivoisivat tämän hoitotyön avuksi. Ja tässä tosiaan ei päästy siihen itse varsinaiseen potilastyöhön sovellettavuuteen vielä käsiksi, mutta sen sijaan testattiin näitä laitteita fyysisiltä ominaisuuksiltaan, ja voittopuolisesti näissäkin koettiin tämä istuvuus hyväksi, navigointi oli kohtalaisen helppoa, ja ne oli kuitenkin riittävän kevyitä ja mukavia käyttää lähtökohtaisesti. 10 hoitajaa osallistui tähän testaukseen, ja näitä molempia laseja siinä testattiin. Sanallisessa palautteessa kävi ilmi, että kumpikaan näistä ei ollut oikeastaan niin ihanteellinen, eli esitettiin, että näistä jos saisi sellaisen tavallaan kombinaation, niin voisi olla paras ratkaisu, eli tätä Vuzixin läpinäkyvää screeniä pidettiin parempana, mutta sen sijaan tämä puheohjaus, mikä oli toisessa mallissa, niin oli taas kätevämpi, ja näistä yhdistämällä ehkä löytäisi semmoisen parhaan yleisratkaisun. Ja sitten kysyttiin sitten vähän yleisemmin, puuttumatta ehkä suoraan näihin laitteisiin, eli miten tämä sovellus, mitä tuossa demossakin esiteltiin, toimii. Ja tässä nähdään, että tämä kirjautuminen nähtiin helppona. Käyttöliittymäkin oli varsin selkeä, helppokäyttöinen, loogisesti jäsennelty. Mutta tietenkin, kun tässä todellista informaatiota ei ollut, niin tästä niin hyviä pisteitä ei saatu, että tämä oli enemmän se demoversio, joka sitten tulee kehittyyn siinä vaiheessa, kun tähän saadaan oikea potilastieto. Ja meillä itse Oulussa on se etu, että Oulun tai Pohteen tietojärjestelmän sen tarjoaa Esko Systems, joka on oululainen firma, ja uskon, tämmöisen pienemmän toimijan kanssa on ketterämpää myös tehdä yhteistyötä sitten, kun lähdetään viemään tätä ihan todella käytäntöön, eli tuomaan ne todelliset potilastiedot tietoturvallisesti näihin laseihin. Ja siinä tärkeää on tietoturvan mielessä on juuri tämä käyttäjätunnistus, eli niitä ei pysty käyttämään muuta kuin nimetyt hoitajat ja lääkärit, ja myös se, että potilas tunnistetaan sillä sitten luotettavasti ja virheettömästi. Ja ihan viimeisenä kokeiltiin myös sitten simuloidusti tätä leikkaussali ajateltua HoloLens, joka on sitten yhä tämmöinen aito AR-todellisuuden lasi, ja tästäkin päästiin tähän fyysisten ominaisuuksien testaukseen, eli tässä nämä ominaisuudet käytettävyys todettiin hyväksi, niin kuin Janikin sanoi, että se ei sinänsä ei hirveästi haittaa toimintaa, tosin sitä painoa vielä jonkun verran moitittiin, eli kaikki testatut sanoivat, että painolla on merkitystä päivittäisen käytön kannalta, ja ehkä tätä nimenomaista mallia olisi ollut optimaalista käyttää 15 minuutista tuntiin. Eli se on ehkä semmoinen kehityskohde, että niin kuin varmasti jatkossa tulee tapahtumaan. Kirsikin sanoi, että nämä tulee kevenemään, tulee helpottumaan, jolloin niistä tulee sitten helposti käytettävä, ne pystyy pitämään esimerkiksi koko 2-3 tunnin leikkauksen ajan tai sitten koko osastokierron ajan päässä. Kysyttiin myös sitten ajatuksia siitä, että soveltuuko tämä terveydenhuoltoon, niin tätä ehkä ei niin hyvin pystytty vielä arvioimaan, kun me ei päästy testaamaan näitä ihan todellisia potilastietoja ja potilaskiertoja. Mutta kaiken kaikkiaan, jos näihin 2 tarinaan palaan, niin minusta me saatiin aika positiivista palautetta oikeastaan kaikista sovelluksista. Ja ennen kaikkea tärkeä huomio oli se, että me saatiin tähän henkilökunta innostumaan tähän mukaan ja motivoitua. Ja pystyttiin osoittamaan, että sairaalaoloissakin pystytään järjestämään tehokkaasti tämmöisiä testaustilanteita, joihin saadaan sitten henkilöstöä mukaan. Ja myöskin se, että saadaan sitten käyttäjäpalautetta ja pystytään ottamaan nämä hoitajien tarpeet huomioon, että oikeastaan ehkä semmoinen kuvaavin kommentti tähän testaukseen liittyen tuli täältä ammattikorkeakoulusta, jossa kasvaa nämä meidän tulevaisuuden hoitotyön ammattilaiset, ja siellä sitten yksi oli kirjoittanut tähän kommenttinaan, että olisi hyvä, että hoitotyön avuksi
saataisiin laitteita, jotka säästävät askelia ja jalkoja ja tieto potilaskertomuksiin siirtyisi reaaliajassa. Voiko sitä oikeastaan paremmin sanoa? Niin. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia, ja tuo on ihan totta, että niitä askelia siellä työssä joidenkin pitää säästää, toiset taas ourolla katsoo, että tuleeko niitä tarpeeksi. Mutta mietin tuossa sitä, että on äärimmäisen tärkeää se, että se hoitohenkilökunta on siinä testaamassa ja mukana. Oletteko miettinyt, että onko teillä tulevaisuudessakin palautejärjestelmä tai teettekö oppilaitosten kanssa yhteistyötä? No, ainakin oppilaitosten kanssa tuo ammattikorkeakoulun kanssa tehty testausyhteistyö oli hyvä merkki. Ja uskon, että nyt varsinkin Uuden-Sairaalan myötä, että meillähän tämä hoitohenkilökunta ja lääkärikunta nyt yhdistyy, eli meillä on nyt yhteiset tilat on ja toimitaan samoissa osastopolitiloissa, ja paljon helpompi on tämä vuorovaikutusta tehdä, ja kaiken A ja O:han potilastyössä on tiimityö, eli me toimitaan hoitoryhminä, ja se mikä minusta on vielä aika paljon käyttämättäkin, meillä on ihan valtava potentiaali on meidän hoitohenkilökunnassa, eli siellä on lahjakkaita ihmisiä, ja sitten kun me saadaan näitä ideoita esille ja sitten päästään toteuttamaan, niin sitten ei oikeastaan mitään rajaa, mitä voidaan saada aikaiseksi. Juuri näin, ja olen etenkin Kirsistä kuullut, että hän on varsinainen aarre. Kyllä.